tehdä mitään. Ei, siis toisinpäin. Kun on ne crouchit. No, niin, mä oonkin lähtenyt. Niin, no joo. Mä sanoin tosta jotain. Kyllä. Tottumukset. Tää pelikohtaiset. Ei muuta kuin kattoo vaan tunnelia. Mitä niistä? Vaikka tänne päin ja lähtee haarattaa sit kattoo, että mitä tulee. Tää on ollutka kerralla ottaa pois sitä. Tän aiko vielä maisiattimia, mitä ei ollut kerralla. Täällä ei ollut käyty. Sä menit sanomaan. Peli toimittu. Isä vastana. No, se on päättymä. Soitaan. Ne luota sen. Luota vaan. Toivottavasti se on päätty. On se päätty. Täällä ei niin ei oo päätty. Tää ei oo päätty. Tämä on aika jorkkaa. Kyllä se menee hitaasti. Virtaa hitaasti ja... Noi vittu. Nyt saatana! Lä. Ei mun pitää vaihtaa sinne. Putoa jostainkin. Nää näppäimet on vaaralliksi. Ne on. Tämä on se yksi tunneli, mihin mä vissiin puuttaisin kyllä. Miten me tehdään sille onnistun löytämään? Tämä olisi missä sinne palo. Niin sitten oli. Siinä oli puuta silloin. Kyllä. Vala. Pitäisikö joskus tehdä laavalamppu? Kyllä. Vaarallisia lamppuja. Voi ylikuumantua. Musta paskaa. Musta paskaa. Paljon musta paskaa. Mitä tää on? Se oli ihan pelottavaa. Käännöskään. Noin, pompi voi. Jes. Mutta ihan vitusta. Tää oli nyt päättyvä ja taas on yksi suunta tutkittu vähän lisää. Löytäis sinne taas siihen hiekkaan. Tää dirtti. Ei oo tähän suuntaan. Katsotaan, mä oikein kattois. Itseasiassa täällä näin random pilarit, jotka estää tästä kävelyä. Aha. Päivä. Kyllä. Pelottaa. Ääni kuuluu. Joku murisee. Mur. Eihän tässä ole mitään muuta pimeää. Never mind. Hei. Tappu. Jos nyt käyt tota... Nyt menet takaisinpäin. Käy tyhjentämässä ja... Miten me päästään tänne niinku, silleen niinku järkevästi sitten takaisin? Tästä näin suoraan. Siltä. Elikkä kun tästä... Pitää olla siinä ylemmätössä. Tästä pääsee... Ei pääse. Jossa on niinku vielä joku puhkaisematon... No se on varmaan niin kuin vieressä. Niin, varmaan sinne suuntaan, kun lähtee. Kirin. Tästä näin puolet. Laita ne kultaurit sinne. Tässä alapuolella joku. Tällä puolella. No, uha ja meteli. Mä en halua tietää. Heitä vielä lisää. Tämä kuitenkin tämä meidän base on tässä näkyy. Jos ei niinku... Jos ne jättää meidät rauhan, jätetään pökin rauhan. Tehdään nyt kaksi kunnolla tuolla. Päivä. Anyone else? Mitä ette tulla? Mikä zombie invasion? Täällä on nyt käymis.
kun mä kyllä tätäkin alkaa oppimaan pikkuhiljaa. Se kun tulee pyörittyä, kyllä. Se oli yksi kerta olemassa. Joo. Voi pistää. Aika saa kestää. Mitä paljon? Niin, sieltä nyt tulee. Se, sitä niinku säikähtää joka kerta. Nyt niinku valkaa tulee täältä. Joka suunnasta. Voi hyppiä sieltä ylös. Banjai. Kauheasti. Kauheasti. Ja tuollainen kenttä siellä.